No morjesta. Hui, siitä onkin pitkä aika, kun viimeksi kerännyt tulemaan käymään täällä. Ja tätä ensimmäistä pulkkaa jatketaan nyt. Ja tällä videolla tää pusketaan vaikka väkisin nyt siihen kuntoon, että mä pääsen ajamaan sisäajoa ton moottorin kanssa merelle. Ja mulla oli suunnitelmissa, että mä olisin saanut tämän veneen ajoin tuossa heinäkuun puolella, mutta tähän projektiin on nyt mahtunut aika paljon kaikki ongelmien osien kanssa. Eli mä ostin veneen ja moottorin vähän niinku tyhjänä erikseen ja sit mä itse tilasin kaikki ne osat ja halusin itse varustella tämän paketin. Ensin oli ohjauksen kanssa ongelmaa, se ei saapunut ikinä, mun piti hakea toinen, sit se ohjaus ei ihan täydellisesti sopinut tohon, sitten oli vaihde- ja kaasuvaireiden kanssa vähän ongelmaa niiden saannin kanssa. Ja nyt viimeisimpänä, kun mä viime videolla tähän asensin ton kaasukahvan, niin selvisikin, että se olikin vahingossa tullut väärä kahva. Ja siellä oli vääränlainen johtosarja, mun täytyy nyt se vaihtaa vielä uuteen. Ja tietysti mä olin myös ajallisesti budjetoinut tämän rakentamisen tuohon niin heinäkuuhun, ja nyt kun silloin ei ollut sitten osia tehdä tätä, niin sitten koko elokuu olikin budjetoitu kaikkeen muuhun, enkä pystynyt koskemaan tähän oikein ollenkaan. Mut nyt pitäisi olla kaikki osat kasassa ja myös aikaa taas rakentaa tätä. Ja jos ei ole kaikki osat kasassa, niin sitten lähdetään vaikka Helsingistä nyt hakemaan. Tällä videolla tän kanssa mennään merelle. Mä en edes muista, mihin viime videolla jäätiin. Mahtoiko täällä edes olla smugleri hallis vielä silloin? Nyt täällä on tosiaan molemmat vauhtipulkat hallissa ja huomenna tänne saadaan myös tuo V8 perämoottori tuotua. Ja tähän veneeseen tähän on pistetty knaapit joka nurkkaan kiinni. Edessä on 2 knaapia, perässä on 2 knaapia. Penkki on kiinni, penkin jalka on kiinni, sikafleksinen ruuvien kanssa, ohjaus on kiinni. Mitä muuta mahdettiin tehdä sitten vielä? No kuitenkin, eli se paketti on nyt periaatteessa kasassa kaikin puolin. Ei tarvitse enää muuta kuin pistää polttoainetankki penkin alle, siihen letku kiinni. Se on itse asiassa liittimen kanssa, se on hyvinkin yksinkertainen. Akku on kiinni, mittaristo on kiinni. No mittariston tulee vielä muutama kaapeli tuolta koneelta ja kaasukahvalta, nyt kun on tuo uusi kaasukahva. Mutta ei oikeastaan paljon muuta nyt ole kuin ton kiinnittäminen ja sitten kanssa voi lähteä merelle. Tietysti sitten on vielä näitä kaikki kaiteita ja tuulilasin kehyksiä sun muuta, mitä tänne vielä tulee, mutta ne on semmosia kosmeettisia sit. Ne ei haittaa tätä niinku sisäänajoa. Eli tuohon koneeseenhan täytyy tehdä nyt sisäänajoa ja sitten se täytyy viedä tolle ensimmäiselle huollolle. Onko se nyt sitten... Mä edes muista, täytyy tosta katsoa, mutta olisiko se ollut niinku 20 tunnin ajon jälkeen, niin täytyy viedä sitten ensimmäisen huoltoon, jotta siitä saa sen 7 vuoden takuun sitten pyörimään. Ja sisäänajo tietysti tehdään ihan täysin ohjekirjan mukaisesti. Käydään sillä videolla sitten, tai siis tällä videolla läpi, että miten se tehdään, koska tämä tosiaan pistetään nyt mereen. Sen mä oon päättänyt. Ja käydään tosiaan siinä sitten läpi, että miten tuo sisäänajo tehdään. Ei voi ihan suoraan lähteä vetämään täyttä kaasua tonne. Ensimmäinen sisäänajo, minkä saa tehdä oman veneen ja oman moottorin kanssa. Se on hienoa. Ja vihdoin viimein. Ja joku johonkin oikein ehtais kommentoida, kun muinaistuletkin oli, että sieltä tulee jäät kohta mereen, niin älkää nyt hulluipuuko vielä, tässä ollaan syyskuussa vasta. Jäät tulee tonne mereen vasta joskus marraskuussa, tässä on niinku vähintään 100 päivää vielä hyvää veneilyveli edessä. Mut joo, kyllähän aika moni lopettaa sen kauden nyt tähän elokuun jälkeen, mikä on mun mielestä aika erikoista, mut mikäs siinä? Täytyy alkaa tässä nyt tekemään myös noita perämoottorin syyshuoltovideoita sitten. Mulla on osatkin oikein Yamahalta tullut valmiiksi, ihan alkuperäiset osiat, että mulla on 3 Yamahan perämoottori, mihin tehdään nyt syyshuolto. Eli on tämä V-nelkku, sitten on tuo iso V8, mikä tulee tähän smuggleriin, se saadaan vasta nyt huomenna tänne. Mä sen jo tiputin kyllä tolle sen omalle pukille, että se on ne poikittaisia kotipihalla ei oo, mut en vaan keksinyt, että miten sen saa nyt sit nostettua peräkärry siitä, kun ei ollut mitään vehkeitä siihen, niin sieltä tuli nyt tommonen kuormuri nappaamaan kyytiin huomenna ja tuo sen tänne. Eli 140 V4, 350 V8 ja sitten tehdään syyshuolto tähän 4-heppaseen. Saadaan vähän erilaisia koneita. Ja tässä tosiaan ei ole pelkkä huolto, vaan vähän korjausta myös, koska tossa on käyntiongelma. Se ei käy kunnolla ilman ryyppyä ja ryypylläkin aika huonosti. Veikkaan, että ihan vaan polttoainepumppu, mutta katsotaan. Mut nyt ei huoleta mitä vanhoja koneja, vaan tykitään tää täysin uusi paketti kasaan. Voi, mä joudun täältäkin nyt purkamaan kaiken taas pois, että mä saan ton kaukohallintalaitteen sähkösarjan tuolta pois. Piru, kun mä olisin tajunnut ennen, kun mä pistin näitä kaikki kiinni, että se oli väärä. Nää karvat tosiaan jäi täältä vajaaksi ja sitten täältä koneen puolesta jäi yksi liitin, niin vasta siinä kohtaa rupesi ihmettelemään, että mikä homma, niin sit selviski. Jaha, no kyllä se näköjään jotain syksyn merkkejä ulkoon on. Jaa niin, ja tän kahvan toi kätisyyden kääntö täytyy tietysti tehdä nyt kans sit uusiksi. Täytyy purkaa toi ja vaihtaa toi kahva toiselle puolelle. No niin, sitten on kaikki johtotyöt tehty nyt tän uuden kaukkaren osalta ja nytten pitäis kun pistää päävirrat päälle ja kääntää avaimesta, niin pitäis kuulua piippaus ja ton LCD-näytön mennä päälle.
Katsotaan tapahtuuko mitään. Tuolta nyt on päävirrat päällä ja piippaus kuuluu ja kyllä näyttö lähtee päälle. Ai että. Select engine to display. Monta konetta mulla on? 4. Enter. Oi, että tätä näyttää hyvältä. No niin. Kattokaa mikä täältä löytyy. Mörkö on saapunut. Kohta päästään sitäkin laittamaan, mutta nyt tykytään silakrafti siihen kuntoon, että päästään tekemään merelle. Tänään sisäänajoa tulee Tohatsuun. Kyllä, kuulit ihan oikein. Tänään se tapahtuu. Ai että mä olin innossani. En tiedä kui, mutta olen vaan. Kaasukahva ei näe fyysisesti kiinni ja vähän noita johtoja piiloon. Mä en nyt vielä niin mitään lopullista paikkaa tee, mä laitan ne vähän vaan roikkumaan johonkin, niin semmoset siistimiset voi sitten tehdä myöhemmin. Ei sen kanssa kovaa kuitenkaan päästä vielä ajamaan, kun täytyy sisänajo tehdä. Siinä oli muistaakseni 2 tuntia ajettiin ihan rauhakseen ensin. Niin. Mutta katsotaan mitä ohjekirja sanoo niihin liittyen, kun päästään tämän kanssa tonne veteen. Olipa hankala miettiä, että mikä on hyvä paikka täällä kaasukahvalla. Ja pulpetti on sen verran liian matalaa, kun mä oon taas liian valtavan kokoinen joka paikkaan, niin hankala miettiä niin, että se on hyvä sit mulle ja myös jollekin pienemmille ihmisille. Mutta tosta se löytyisi niin hyvä paikka. Täältä päin ei ehkä kauniin näköinen, mutta ihan äärimmäisen helppo käsitellä. Ja sivusta se mun mielestä näyttää ihan hyvältä. Mukaan tuli vielä tämmösiä kumitatteja, millä sen saa korotettu vähän niinku irti tosta, mutta tässä kohtaa sille ei ole tarve muuta kuin tuolla, kun tää on vähän kapeampi tää pulpetti tuolta. Leikkasin siitä muutaman millin pois ja se menee nätisti tuonne väliin, niin tulee kaunis asennus. No niin hei, se oli siinä. Vähän se johdon roikkuu rumasti ja vähän muovive ratin päähän, mut käydään nyt peruttamassa sen verran vetet, saadaan tuolla koneelle tehtyä sisäänajon aloitus. Eikä siinä täytyy ensin nyt oliko se 10 minuuttia käyttää ihan vaan tyhjäkäynnillä sitä siinä vedessä. Ja sen jälkeen oliko se nyt ekat 2 tuntia täytyy ajaa vähintään, tai siis alle 50 pinnaa kaasulla. Käydään läpi sit vielä kun päästään merentän kanssa, jos se starttaa. Lähdetään katsomaan. Koppa vaan päällä. Jammun pois tieltä, saadaan toi ulos täältä ja mennään meren kokeilemaan. Findorit auki ja sininen pulkka maailmalla. On se vaan aika todella nätin näköinen tämän valkoisen koneen kanssa. Ai että. Kyllä hymyilyttää. Noniin, sitten ensimmäinen startti. Tankki on tankattu. Ilmareikä auki ja pumpataan koneeseen ensimmäistä kertaa nyt polttoaineet. Sitä saa hetken luultavasti pumpata, että se menee tonne ihan loppuun asti, kun siellä on tosiaan suodattimet ja kaikki kanssa kuivat, kun on ihan käyttämätön kone. Eli pässinkives pystysuoras ylöspäin ja sit pumpataan. Heti lähti menemään. Pumpataan niin kauan, että se meni ihan kovaksi. Sitten trimmataan kone hiukan alas, että se saa vettä. Ja ensimmäisen startilla otetaan tappokatkaisija pois, jotta se ei starttaa. Muutaman kerran pyöritään starttia, vaan sen takia, että se kerää sinne öljyn painetta eikä starttaa vielä. Sitten hätäkatkaisee takas kiinni ja katsotaan lähteekö se oikein käymään. Nyt jännittää oikein. Kato. Palmun alta. Haisee muuta aika pahalta näköjään eka startti. Siellä on varmaan tehtaajilta jotkut suojarasvat sylinterien seinämistä jossain, niin haisee vähän tommoset käryltä. Ja sisäinen ensimmäinen osuus on tämmönen, että annetaan 10 minuuttia olla ihan vaan tyhjäkäynnillä. Sitten kun 10 minuuttia käytetty tyhjäkäynnillä, sen jälkeen voi seuraavat 2 tuntia, tai ei voi vaan täytyy, seuraavat 2 tuntia ajaa alle 50-pinnasella kaasulla, eli alle 3000 kierroksella. Sitten kun on 2 tuntia ajettu niin, sitten täytyy tuntia ajaa 3/4, maksimi 3/4 kaasulla, ja 10 minuutin välein voi minuutiksi laittaa täyden kaasun. Sitten kun on 3 tuntia ajettu, sen jälkeen seuraavat 7 tuntia 3/4 kaasulla ja voi ottaa 4000 kierrokseen. Ja 10 minuutin välein 2 minuuttia voi täydellä kaasulla. Ja 10 tunnin jälkeen voi sitä ajaa ihan normaalisti. Katos, toinen kone puuttuu. Pitäisikö semmonen ostaa vielä perään? Ja on muuten hiljainen. Noin.
Tyhjäkäyntiajo on tehty. Nyt tässä kohtaa mä käyn vielä hallilla sen verran, että mä tarkastin sen nyt öljyt. Eli siellä ei ollut startattu ennen, niin siellä ei ollut esimerkiksi öljysuodatin vielä täynnä öljyä. Ja mä en tietenkään tänne muistanut öljyä ottaa mukaan nyt, niin mä käyn sen verran vielä hallilla, että mä katson, että siellä on varmasti öljyä ja lisään, jos on tarvis. Ja sen jälkeen lähdetään tekemään ensimmäinen ajo. Ja on muuten lämmin. Siis Eli tää syyskuuta siellä on 27 astetta täys aurinko. Siis ihan hellekeli. Kauhea hiki, mut siis todella hieno. Syyskuu ja tämmönen keli, en tiedä onks ikinä ennen ollut. Olis kyllä kelvannut lähteä nytkin tämän kanssa veneilemään, mutta se on kellokin jo 8, niin sieltä tulee kohta pimeät. Niin ensi kerralla sit ajot, mut toimii. Joo, ja niin kuin mä vähän arvelinkin, eli kun siellä tosiaan suodattimet ja kaikki aivan kuivana öljystä, nyt kun mä täytin sen öljyn siihen niin kuin puolen väliin, niin nyt kun sen käynnistin, niin nyt se oli mennyt ihan alarajaan. Nyt sinne täytetään muutama desi, niin sit se on bueno. Niin öljytilavuus tässä oli, se oli joko 2,3 tai 2,4 litraa. Noniin, sitten on uusi päivä taas. Vieläkin on ulko tommonen oikein kesäinen keli, vaikka eletään syyskuuta. Mut nyt on sitten tohot sulisetty muutama desilitrametri öljyä. Ja nyt lähdetään merelle sitten oikein ajamaan tän kanssa. Tää on kyllä herkullista aina kun tän kopan avaa, kun täältä tulee semmonen ihana uuden käry. Ja jos kun kysyy, että mitä öljyä sinne laitettiin, niin ohjekirja sanoo 10V30 tai 10V40, josta löytyy joku noista luokituksista. Ja 2,3 litraa, 2,4 litraa. Joo, eli suodattimen kanssa 2,4 litraa se tilavuus. Lasketaan se piruuttaa, että mikä on tän laskennallinen huippunopeus ennen kuin lähdetään merelle. Koska tänään me ei päästä ajamaan vielä täyskaasukiihdytyksiä. Oliko se nyt maks 3000 kierrokseen saakka sai vaan mennä, niin en tiedä, mahtaako mennä plaaniin sen kanssa. No ei se varmaan mun läskimattan kanssa ainakaan, mutta lasketaan mikä tän laskennallinen huippunopeus, mitä pystyy tolla potkurilla. Elikkä potkurina on 14-tuumaisella nousulla oleva rusetti. Maksimikierrosluku on 6000 kierrosta ja perään välitys on 2,08. Noilla tiedoilla me saadaan laskettua sen maksiminopeus, mahdollinen laskennallinen nopeus. Elikkä moottori maksimikierrosluku 6000 kierros minuutissa ja se jaetaan perän välityksellä, niin saadaan potkurin maksimikierrosluku. Se on 2884,651 kierrosta minuutissa. Ja se kerrotaan potkurin nousulla, niin saadaan kuinka monta tuumaa minuutissa se menee eteenpäin. Ja se menee 40 384,6 tuumaa minuutissa, se kerrotaan 60, niin saadaan 2 423 076,6 tuumaa tunnissa. Ja tuolta kun muutetaan tuumat sitten meripeninkulmiksi, niin saadaan 33,23 meripeninkulmaa tunnissa, eli 33 solmua. Ja siihen kun otetaan sitten huomioon vielä potkurin luisto, eli vaikka 10%, niin 29,9 solmua. Se on siis laskennallinen huippunopeus tällä moottorilla ja tolla potkurilla, ja siihen varmasti päästään. Toi on sen verran lussupotkuri, että varsinkin yksin ajassa, niin voisi olla vähän jyrkempääkin, mitä luultavasti lähdetään kokeilemaan. Mutta jos potkurin toi nousu pitää täysin paikkansa, mitä ne harvoin pitää, niin se on aika paljon heittoa, niin toi on se niin kuin laskennallinen maksiminopeus, eli tasan 30 solmua, 10% luistolla, tuolla 6000 kierroksella, mutta toi on max operating range, eli toi on se, mihin halutaan se kierrosluku, se 6000. Mä luulen, että tätä hakkaa rajoittimella asti mun painolla tuolla potkurilla, niin se voi olla, että se menee vähän yli 6000. Katsotaan, jännä nähdä sitten, kun päästään joskus sinne asti. Merkkivesikin tulee nätisti. Sitten annetaan hetki lämmintä niin, että kierrokset tasantuu takas sinne 8,5–900 kierrokseen ja sit lähdetään. Noniin, irti ollaan ekaa kertaa. Mene pakki päällä, kato mene. Että miten hyvä fiilis. Nätisti näyttäis pelaa vai mitä ongelmaa. Ihan tyhjäkäynnin kanssa nyt vaan tulin tähän rantaan. En niin vielä pistänyt yhtään sen enempää kaasuun. No vähän kokeilin pistää sinne 1300 kierrokseen. Kovin se lähtee heti menemään, että selvästi tuo potkuri on tommonen aika ronski. Ja ainakin, että siinä on niin paljon vääntöä. Ja ei se nyt painoakaan päällä, kun mä yksin tässä. Hienosti se menee ihan todella hiljainen toi kone. Siis se ei pidä tyhjäkäynnillä niinku mitään ääntä. Sitten kun pistää vaihteen silmään, niin alkaa semmonen pieni tärinä tulemaan. Mä en ihan nähnyt vielä, että tuleeko se tästä veneen tosta takalaatikosta, kun siinä ei ole mitään lukkovea kiinni, vai mistä se tulee. Mutta hiljainen se kone on niinku moottoriääntä, se ei pidä mitään ääntä. Mut nyt sit vaan tissuttelemaan 8 tunniksi alle 3000 kierroksella ja sen jälkeen voi rupea sit laittaa kaasua tähänkin. Mennään kokeilemaan.
Jaha, sit ollaan takas Venessivalla. Luuliks sä, että lähdetään tällä videolla tykittää takas kovaa vai? Ei, makkia mahan täydeltä kuulee. Muista pistää kanava kuule tilaukseeni ja tykkää tästä videosta. Mä ailen tohat sun kanssa nyt behind the scenes ton sisäänajon kokonaan loppuun ja sit seuraavalla Silakrafti-videolla lähdetään tykittää tonne oikein aallokkoon ja katsomaan mitä se oikein sanoo kun lyödään vihko auki. Mä kävin kotipihalten kanssa niin, että mä huuhtelin rungon ja ajattelin, että mä olin samalta noitten mikkihiirinkorvien kanssa käymään. Niin se on huudeltu sieltä merivedet pois ja olisi samalla kuullut, että miltä tää 50 oikeasti kuulostaa, kun se ei ole vedessä. Mut tietysti noin korvalaput olikin tietysti täällä Venessivassa ja täällä taas toi ulkovesiposti on rikki, niin mä en saa täällä vettä. Mikä on vähän huono. Ei sillä nyt periaatteessa merkitystä tässä kohtaa ole, makahan ne veneet siellä meressäkin monta viikkoa, mutta nyt kun tämmönen mahdollisuus on, että tulee aina ylös, se olisi kiva saada aina huudeltua ja pidettyä niin hyvänä kuin vaan voi. Ja täytyyhän mun tänne se mahdollisuus saada joka tapauksessa toimimaan. Onhan täällä paljon muutakin remontoitua vielä, mitä täytyy pistää kuntoon työkaluja myöden, mutta se vesi olisi hyvä kun saada, kun näitä veneitä otetaan ylös. Mä rupesin miettimään, että mahtaiskohan täältä saada vettä, palopostista. Semmoinen liitin tässä on. Okei. Vähän rajunkoinen letkukin, mutta saishan tosta kun pistää supparin, niin ton sais kyllä sit siihen ihan normaali letkupään kiinni, niin repistään tohon ulos ja kuinkahan pitkä tää on? Ei lue. Täytyy mitata. Jos tän saisi revitty tuohon ulos, kyllä sen on ainakin sen verran tosta riittää ulos, että sen saisi mikkihiirinkorvin kiinni. Ja tästä on ainakin vettä luulisi tulevan, niin saisi huudeltua noita koneihin. Olisi aika härski huudella näitä ämmösen kanssa. Mut joo, jahka nää veneilyt tästä nyt loppuu, vaikka niin kamalat kuulostaakin, mutta jossain kohtaa se talvi taas vastaan tulee, niin sitten aletaan varustella tätä hallia kuntoon, koska tuossa mukleri ruvetaan tekemään, niin sitten täytyy olla kaikki pelit ja vehkeet kunnossa, eikä niin, että täytyy rampata kodin ja hallin väli koko ajan. Siinä tulee kiukku. Mut hei, valtavan suuret kiitokset, että kait tän videon loppuun asti. Toivottavasti oli kiinnostava pätkä. Nähdään tässä seuraavalla videolla. Morjes!